ute av pisten. Päivää. Olen Tyynä Kettunen, Pohjois-Savon ylikypsien aikuisopiskelijoiden yhdistyksen rahastuksen hoitaja. Kuinka voisin auttaa teitä? Olisin kiinnostunut muuntokoulutus eläkeläisestä aikuisammattilaiseksi. Meillähän on täällä Toivolassa paljon eri aloja. Olisi talotekniikkaa, pintakäsittelyä, puutarha-alaa, metsäalaa ja rakennusalaa ja voisikohan joku näistä olla kiinnostava ala teille? Kodinkynttilät, talotekniikka. Se kiinnostaa. Odottakaas hetki. Voisin soittaa talotekniikan opettajalle Petri Leinoselle. Petri. Ja hei. Joo, olen Leinosen Petri, talotekniikka-alan opettaja, ja sinä olit kiinnostunut talotekniikka-alasta. Kyllä, olen Tyynä Kettunen, Pohjois-Savon ylikypsien aikuisopiskelijoiden yhdistyksen rahastuksen hoitaja. Haluaisin tietää kaikki työvaiheet. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan ja tutustumaan alaan. Oi, mahtavaa. Kyllä. No niin, Tyynä, tervetuloa talotekniikka-alalle Toivallaan. Herranjesta, miten upea tila. Käydään hieman tässä esittelyä nyt tässä meidän tässä lämmityslaiteasennusharjoituksia oppilaat tekemässä, eli erilaista putkenpätkää käännellään patteriasennusta. Ja taitavat päivää. Käden taitoja paljon tarvitaan ja taitavia oppilaitahan meillä täällä paljon on. Ai tuo kiinnostavaa, tuo lämpöpatteri. Osaisinko korjata sitä itse? Kyllä, kyllä. Kaikki opit itse korjaamaan ja tekemään. Ai että ihana. No niin, seuraavaksi katsellaan tässä vähän näitä meidän harjoitusloosseja, eli opiskelijat täällä tekee omissa pikku yksiöissään, on teknisen tilan kopioa ja kylpyhuonetta ja saadaan mahdollisimman aitoja harjoitusolosuhteita sitten. Siellä pääsi melkein suihkuun. Kyllä. Ei paljon vaille ole. Aika mahtava. Saa reenata sitten. Työvälineet. Onko kaiken tämän tavoitteena tasainen pinta? Joo, kyllä on. Ja tiukan harjoittelun jälkeen se on myös mahdollista. Mikä näistä työvälineistä on itsellenne lähinnä sydäntä? Tasoitelastat. Ja minkä takia? No, se on työnä erittäin haasteellista. Niin, tasoitetyö. Se on kuningaslaji.
on fiksun näköisiä porukoita. Päivää! Tulevaisuuden opiskelukaverit. Ihana tavana. Ja normaali elämä tämän koululle. No niin, käsintötekemisen osaajat. Ja ammattitaidon mallia. Tsin. Oliko Tyyne eksyksissä? Tutustuin tilaihin. Istu vaan alas, ole hyvä. Kiitoksia. No niin, Tyyne, tässä nyt sitten kun ollaan, niin kyselisin hieman sinun taustatietoja tässä, että sitten kun sinut valitaan tälle alalle opiskelijaksi, niin tehdään sitten varsinainen hoksi sinulle. Hoksi on henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma. Semmonen minulle. Kyllä. Minkälainen tämä teidän harrastushomma on? No maanantaisin on moksas, tiistaisin rivitanssi, keskiviikkoisin tiffanilasi, torstaisin jatsbaletti. Perjantaisin on ensin kirkkovenneen veisto ja sen jälkeen on luova hullus. Ja lauantaisin on sekokuororeinit. Kyllä. No mitenkäs terveydellinen puoli? No minulla on hemoglobiini. Ja utooppinen ekseema. Ja sitten on se kuuloväyliä, se titi tässä korvassa. Selvä. Mitenkäs tämä työhistoria? No, olen ollut muun muassa ravintola-alalla. Koulun keittolassa olin useita vuosia. Se on ihana työ. Niitä oppilaan mukeloita jäi ihan lempivirreksi se virsi 616 keittolavirsi. Kaikki, joissa henki on, kiittämään ja tuukaan. Joo, eli miksi oot valinnut tämän talotekniikka-alan? Sitä kuusta kuuleminen, jonka juurella asunut. Tämä selvä. Ei muuta kuin meillä on jatkuva haku, niin Vilmaan täyttämään vaan hakemusta. Mikä minusta sitten tullua? Vaikka putkiasentaja. Putkiasentaja. Poikkeuksellisesti. Tänään kuntayhtymän johtajana minulla on ilo rehtoria sijaistaen luovuttaa tutkintotodistus meidän primus-opiskelijalle. Tänään Tyyne Kettunen 24.02.38 on suorittanut ammatillisen tutkinnon. Hän on saanut kaikesta kiitettävät arvosanat. Tyyne, olet tehnyt upean työn. Todistuksen mukaan, mikä annetaan vain ansioista, teillä on myös loistavat viestintä- ja vuorovaikutustaidot, matemaattis-luonnontieteellinen osaaminen sekä yhteiskunta- ja työelämäosaaminen. Sen lisäksi, että olette suorittaneet tutkinnon talotekniikan perusteissa kiitettävin arvosanan. Tällaisia tutkintotodistuksia on suuri ilo luovuttaa. Mitä parhaimmat onnittelut ja menestystä teidän valitsemallanne uralle. Olkaa hyvä. Sinne lähti hakemus. Koulutus tekee hyvää. Koskaan ei ole liian myöhäistä.